Angry Birdsit tarjoaa. Trip. Terve! Täällä taas Hillevi Hiiri. Hyvää torstai-iltaa! Angry Birdsille kävi tänään niin huono tuuri, että Piipille ja Nöffille tuli jano. Mutta tripit olivat jo loppuneet. Heidän piti mennä kauppaan. Katsotaan, miten se onnistuu. Piip, piip, piip. Nöf. Piip, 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 piip. Hei Nöf. Onko sinullakin jano? Nöf, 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 nöf. Nöf, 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 nöf. Röh. Nöf, nöf, nöf. Kyllä, minulla on hirveä jano. Kysytään isältä, onko trippejä jäljellä. Piip, piip. Piip, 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 piip. Selvä, tullaan. Nöf, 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 nöf. Odota minua. Piip. Isä. Piip, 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 piip. Trip. Piip, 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 piip. Onko isä, onko vielä trippejä jäljellä? Mene katsomaan jääkaapista. Siellä pitäisi olla vielä trippi. Nöf, nöf, nöf. Piip. Nöf, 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 nöf. Piip, mennäänkö katsomaan jääkaapista? Piip, piip. Mennään vain. Piip, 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 piip. Nöf, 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 nöf. Odota. Piip, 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 piip. Minä avaan jääkaapin. Apua! Nöf, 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 nöf. Se on aivan tyhjä. Piipi, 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 piipi. Siellä ei ole mitään. Nöf, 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 nöf. Laita kansi kiinni. Piip. Okei. Piip, piip, piip. Nöf, nöf, nöf. Isä, isä. Isä, isä. Mikä hätänä? Eikö siellä ollut trippejä? Piip, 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 piip. Siellä ei ollut yhtään trippiä. Nöf, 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 nöf. Niin, ja meillä on kamala jano. Katsokaa säästökengästä, niin onko meillä varaa mennä kauppaan ostamaan trippejä. Piip, piip, piip. Nöf, nöf. Mennään vain. Nöf, odota taas. Piip. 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 Nöf, nöf, nöf. Älä syö niitä. Piip, piip. En. Ja. Piip, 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 piip. Paljonko meillä on tässä rahaa? Nöf, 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 nöf. Nöf. Röh. En tiedä. Kysytään isältä. Hän varmaan auttaa laskemaan. Piip, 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 piip. Autatko isä laskemaan rahoja? Kyllä minä voin auttaa. Missä rahat ovat? Piip, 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 piip. Seuraa minua. Odota. Siinä näyttäisi olevan 2 5-euroseteliä. Siellä tulee 10. Laskinko oikein, piip? Piip, piip, piip. Kyllä laskit. Eli 10 euroa. Nöf, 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 nöf. Please, nöf. Aivan oikein. Sitten jäi vielä 2 plus 1 eli 3 euroa. Eli
Aivan. 10 plus 3 on yhtä kuin 13. Voimme mennä isä nyt kauppaan ostamaan tripin. Selvä, mennään kävellen. Se on ihan pikkuisen matkan päässä. Pii, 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 pii. Nöf, nöf. Juhu, juhu, juhu. Kaumalaa jano. Otetaan rahat ja mennään. Pii, pii, pii. Minä käyn hakemassa. No. Piipi, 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 piipi. Isä, sinä voit jäädä tänne. Käyhän se minulle, tuokaa sitten minullekin yksi trippi. Piipi, pii, selvä. Piip, nöf, piipi, pii. Tule nöf, meillä on kiire. Nöf, nöf, nöf. Piipi, piipi, pii. Nöf, nöf, nöf. Pring! Nöf, nöf, piipi, piipi. Nöf, nöf. Nöf, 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 nöf. Trip, nöf, nöf. Tuolla on trip-osasto. Mennään sinne. Piipi. Oh, piip. Trip, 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 trip. Piipi, trip. 1, 2, trip, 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 trip. 4 trippiä. Nöf. Nöf, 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 nöf. 1, nöf. Rö. Ja 1, nöf. 1, trip. Nöf. Siis. 1 trippi isälle. Ja 1 trippi meille. Piipi, piipi, piipi. Valitset sinä isälle, niin minä otan meille. Nöf. Okei. Nöf, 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 nöf. Nöf, nöf. Tule jo. Piip, piip. Piip, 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 piip. Nöf. Nöf. Nöf, nöf. Piip, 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 piip. Piip, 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 piip. Terve, kassaan täti. Tonttu, tontteru, tonttu, tontteru. Terve. Mitäs haluaisitte? Piippi, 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 piippi. Ottaisimme 2 trippiä. Tonttu, tontteru, tonttu, tontteru. Se tekee yhteensä 12 euroa. Oh, piipi, piipi, piipi. Riittääköhän meillä rahat? Nöf, nöf, nöf. Nöf, nöf, 1, nöf, ja. Kyllä meillä riittää. Meillä oli 13 euroa. Piip. Aivan. Piip. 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 Ah. Piip. Piip. Tonttu, tontteru, tonttu, tontteru. Siinähän on 13 euroa. Saatte niistä 1 takaisin. Piipi. Piipi, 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 piipi. Piip. Otan nämä muut tänne. Kiitos. Kiitos käynnistä. Hei hei. Tervetuloa uudelleen. Tonttu, tontteru, tonttu, tontteru. Piipi, piipi, piipi. Nämä ovat tosi painavia. Nöf, nöf, nöf. Niin ovatkin. Piip. Piip, piipi, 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 trippi, piip. Nöf, nöf, nöf. Isä, katso. Saimme ostettua 2 trippiä ja jäi 1 euro yli.
hyvä, viekää se takaisin se 1 euro tuonne säästökenkäämme. Piip, piip, piip. Piip, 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 piip. Trip, piip, piip. Nöf, mennäänkö nyt juomaan trippimme? Nöf, nöf, nöf. Kyllä mennään. Nöf. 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 Ja nöf. Rö. Piip, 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 piip. Meinasi oikein kaatua se trip. Ole hyvä, isi. Kiitos, tämä on oikein herkullista. Piip, piip. Ole hyvä. Oh, nöf. Piip. Nöf. Ja piip. Nöffi piip, nöffi piip. Piu, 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 piu. Piip, piip, piip. Onpas hyvää. Nöf, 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 nöf. Todella hyvää. Piu, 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 piu. Piip. Piip, piip, piip. Nöf. Oh. Piip, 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 piip. Terve, teille nähdään ensi viikolla. Nöf, nöf, nöf. Heippa myös minunkin puolestani. Älkää sanottako minua, hei hei. Kaikille. Hei hei! Näin Angry Birdsit saivat janonsa sammutettua. Ja me näemme ensi viikon torstaina. Hei hei! Angry Birdsit tarjosi.